Tosiaan muutama viikko sitten susta tuli taas sisään nyt neljällä kertaa. Kyllä. Onneksi olkoon. Padra, daddy, kiitos. Niin, miltä se tuntuu? Tuntuuko se samalta nyt neljännen kohdalla? kuin kohdalla? Se, se nähtävästi paranee niin kuin, tällain, tota, tässä niin kuin mä, määrän kasvaessa. Mm. Oli, ja tuo oli vielä niin erikoislaatuinen synnytys ja jotenkin huikea, huikea kokemus ja kaikki meni niin hyvin. Ja mehän ei, ei käyty sairaalassa ollenkaan, vaan syntyi meidän niin kuin, makkariin. Aha, siihen samaan sen kymmenen, missä se tehtiin. <laughs> Okei. <Okay, okay. laughs> Oliko tämä suunniteltu, <laughs> no, että se syntyi? Joo, se, niin. oli ihan, se oli plääni, että, että kotisynnytys ja katsottiin kaikki ultra tarkkaan, että siellä on niin systeemi kunnossa. Se oli kyllä ihan niin kuin, semmoinen jotenkin todella eheyttävä kokemus. Oliko tämä eka kerta nyt, kun syntyi kotona? Tämän, joo, että yleensä joo. on sitten lanssilla kiireellä ja mi milloin mitäkin. Mutta kyllä mä, aina mä oon ollut siellä salissa, että nyt, nyt oli vielä sitten. Kivempaa. Ja sitten olla isänä, niin se on niin kun, kun siinä saa sitten vähän enemmän vastuuta. Meillä oli kätilöt siellä kaksi, tai onko ne Doulia vai kätilöt, mm. kuitenkin niin öö, kaksi niin tavallaan vähän lääketieteellisesti paremmin lahjakkaampaa tyyppiä, niin, niin se tavallaan se isän rooli siinä oli niin kuitenkin isompi sit kuin sairaalassa, mm. että et siinä ei ole tiellä, vaan sun pitää olla avuksi. Ja, ja tota, jotenkin, ja sit siinä on niinku paljon enemmän läsnä, ja vanhemmat lapset ei edes herännyt siihen, että sitten ne herätettiin, että hei, teillä mä täällä ollut sisko, et mä et mitä, ei, älä, älä, älä töni vielä, kello on viisi, että niin kun, tulkaa tänne, Okei. Okay. se oli ihan huikea, Sitten tilattiin liputus meidän taloon ja kaikkea, soittiin oh. että voisiko saada lipu, että tänne syntyä vauva, että mitä, okei, okay. sitten meni puoli tuntia, niin oli lippu okay. yes. Radio Suomi Pop, Kaikkea parasta.